näiden seurojen meiltä sisäinen ranking annetaan aina. Tää on niinku kilpatason seura, mutta ei ihan huippua vielä. Vetomaalia kohden! Se on toi... Kyllähän se varmaan vaihtelee paljon, että välillä kakkonen on näin hyvä, joskus kovempia välillä. No, vai onko tällä tietyt seurat tekee tietyn tasoista jalkapalloa, kun pienemmässä seurassa on hyvä pelaaja, siirtyy sitten taas pykälään isompaa yleensä. Niin, että se on aika selkeä. No. Ja tässä vaiheessa vasta kun nyt on kausi alkanut, niin ihan tarkat tämän vuoden tai mikä just tänä vuonna. Mutta yleensä aika tarkkaan menee, että seura on tietyn tason. Niin, että se tulee niin oikea aina oikeaan sarjaan. Pitäkää miehet! Mikä toi liike? Kato. Ei pääs. Oi. Oliko se 2? Sitten taas pallo. Siinä on ryhrissä pitelemistä, kun ei ole kyllä tietenkään tottunut. Että sehän on vähän huono, kun ei yleensä osaa käsitellä tämmöistä tilannettakaan, että niitä kahtaa vie enempi. Se on tää laji, kun sitä pelataan joka maassa maailmassa. Ja aina, vaikka missä olisit pärjännyt, niin aina jossain tulee aika paljon kovempi vastaan. Nimenomaan, joo. Kävi kahvia sieltä ottaa. Oikein ehtoisesti, kun teki ihan kahvinkin siellä. Kyllä aina kaikista. Luhina kävi. Kummonen kuppi ja 30. Ja paljon toi oli. Hyvä Forssa! Jaksaa! Se otti niin visun kourasta. Samalla kuin etukainen. Saman kokoinen. Aika lailla. Nimenomaan. Molemmat on kuumia ja pieniä. Perä. Ei se varmaan tullut paljon kuulemään. Jos on tarvetta. Kentällä vaan. Ei nekään täällä ole. Mitä näitä on? Espresso. Jos joukkuepoja. Mistä sulla on Valon kapuksi. Hyvä Forssa! No viritelkää nyt joku laulu vielä tähän loppuun niille. Ei. Jäädäänkö sittenkin täällä? Jäädään. Voimaa, Forssa. Miten mä voisin tehdä ilmeitä? Hyvä Juuso! Jaksaa! Millä mä voin kommentoida tommosen naaman kuvan? Oliko kotiin koiran muista? Joo. Vähän niinku yrittäis oikein tommosia pieniä. Heitetään sun verran. Mulla joskus on joku koulukoulusta online. Ei näy Ai.
Tähtiä näkyy vähän. Mä en ihan oikeesti. Mä vaan. Melkein se vähän nyt kattoo. Oikein Heidi äiti valmissa. Ai. Täällä on. Huutokaas nyt jotain. Sinä oot löytänyt mikä on. Ai. Hyvä! Pitäkää miehet! Hyvä! Kemppeke! Seiskake! Tää vaan vaalentuu. Noi joo. Joo, jouluun ei näin ole ihan paljon. Tääkin.